Moro taas kaikki pitkästä aikaa. Mä oon nyt pitänyt aika pitkän paussin koulusyistä, koska... Niin. Koulu. Ei se voi paremmin selittää, joten en selitä. Tää on tää pikainen hypetysvideo. Huomenna Tube Family Night. Huomatkaa tää mun hyvä ääntäminen. Niin, sinne menen moikkaamaan tubettajia. Ihan parasta. Just näiden kouluhommien takia mä en oo kerännyt miettiä tätä yhtään, tätä tapahtumaa. Nyt mulla tuli sellainen, että täytyy tulla liput. Täytyy miettiä missä se on. Täytyy miettiä sitä, tätä, sitä, blablabla. Ja sit mä aloin miettiä, että paljonko sinne tulee porukkaa. Mä tiesin, että se on loppuun myyty. Niin, yli 600 ihmistä. Yli 500 ihmistä. Mitä? Mä en yhtään tiedä miten iso se Gloria on. Mutta kyllä siellä tulee olemaan ihan tiivis tunnelma, sanoisinko näin. Nyt vielä vähän hypetystä ja sit huomenna oikeesti täytyis varmaan valmistautua siihen. Edes henkisesti. Ja mä täytin 16. Ja mä sain synttärilahjaksi tän jalustan. Siis voiks olla näin helppoa kuvaaminen? Toi on vaan tossa on toi jalusta ja sit mä laitan tän kameran tohon ja sit se on siinä. Ei tarvii väsätä mitään ihmehökötyksiä, mihin ton kameran sais siihen päälle. Ei mulla muuta. Varmaan tulee ehkä huomisesta jotain videoa. Mä yritän ottaa kameran, tai mä otan kameran mukaan ja yritän ottaa videoa siellä. Niin jännä.